jatkaa omaa oranssia mallistovallankumousta tänä vuonna esittelemällä vuoden 2017 uutuuden 700 BR. Kuten nimi viittaa, tämä on siis noin 7 metrin kokoluokkaa tuleva uutuus, Bowrider-tyyppinen vene. Eli kertoo osaltaan taas siitä, että pikkuhiljaa veneiden koko kasvaa ja entistä isommat Bowriderit on houkuttelevia vaihtoehtoja. Kotimaisilta valmistajilta tässä 7 metrin Bowriderin luokassa on ollut oikeastaan luitemuovirunkosten noiden veneiden osalta vaan AMT 230 BR, mutta tässä tulee epäilemättä kova kilpailija sille. Suunnittelu on Bellan hovisuunnittelija, norjalainen Espen Thorup on jatkanut työtään Bellan kanssa, tämän 700 kanssa. Käsiala näkyy, täällä on paljon hyviä pikku yksityiskohtia, ennen kaikkea helppokäyttöisiä sellaisia.